Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Meillä olisi täällä nyt ex-kriminaali Jouni Ranta. Joo. Stadista vai? Ei, mä olen maalaispoika. Mä olen Forssasta kotoisin, mutta... Asut Stadissa nyt? Asun. No. Muutin tänne vuonna 1995. Okei. Okay. No hei, never forget 95. Niin. Yes. Olitko kulkuessa mukana, kun Juti istui avuautossa? En ollut. En dikka oikein... Jääkiekko? Ei. Okay. Mä olen putismiehiä paremmin. Okei. Okay. Eli huligaani. Sulla on tämmöinen huivikin. Niin on, joo. Mutta tämä ei ole kenenkään puolueella. ei ole. Kyllä mulla Arsenalin huivi oli pitkän aikaa. Mutta niin kuin tiedät, Lontoossa, jos menee väärällä alueella väärän värinen paita päällä, niin voi henki lähteä. Olen käynyt muutaman kerran katsomassa budjetista, että se pitää olla varovainen. No. Tänään puhutaan taiteesta ja väärästä taiteesta. Mikä ajoi sinut väärän taiteen pariin? Sattuma. Niin kuin tässä elämässä monella on sattuma. Ohjattaa. Mä tykkäsin, mä tein jo taidekauppaa, mulla oli jo semmoinen telikärryki auton perässä pari kauppiasta, kun myytiin. Ja mä innostun sitä alasta niin kovaa, että se oli niin kuin ensimmäinen ala, mistä mäkin tykkäsin. Mä olin kustannuslaskeena tuolla puolimatkalla joskus ja ei se tuntunut oikein miltään, vaikka mä olin semmoinen keskiluokkainen silloin aika ja muija oli pankissa, sen aikainen vaimo oli pankissa töissä. Ja sitten kun mulle tuli sattuman kautta, että mä ekan kerran myin tauluja, se kosketti mua. Se kosketti niin kovaa, että mä ajattelin, että tämä on hieno laji. Ja siitä päivästä mä aloin tutkia taidetta, lukemaan yökaudet, luin näitä elämänkertoja. Mutta silti myin 3-4 vuotta näitä sisustustauluja, halpoja tauluja. Mm. Mutta niissä oli hyvä kate. Siis ne oli aivan semmoisia olemattomia tauluja, mutta kuitenkin ne oli öljyvärejä ja semmoisia. Enkä mä siihen aikaan taiteesta vielä tiennyt tarpeeksi. Mutta aina se kasvoi ja kasvoi vaan. Siinä matkan varrella. Mä koitin aina parempaa ja parempaa saada. Ja sitten yhtäkkiä mulle tarjottiin mahdollista ostaa Turusta galleria. Juhani Palmun veljeltä, Jarmo Palmulta. He olivat suuria uskovaisia. Mutta välillä sielläkin laitettiin usko hyllylle. Että siellä välillä harrastettiin muutakin. Mutta sieltä osti. Ja siinä kohtaa tuli sitten sattumalta veli Seppä soitti mulle. Hän sai jostakin mun numeroni. Taikka mä tiedän, Ruotsissa oli yksi kaveri, missä se kävi, niin ne tiesi, että mä harrastan vähän taulukauppaa. Ja varmaan mä olin tarpeeksi hölmö. Että mulle voi niinku tarjota semmoista, että kun mä en tiedä mukamassa tarpeeksi, niin mähän otan ne taulut ja myyn ne. Että. Mutta näin se alkoi siis tälleen lyhyesti kerrottuna. Mutta pitkän tien mä kuljin, mä tykkäsin tästä alasta niin paljon. Että näin se suurin piirtein meni. Että veliseppä muutti kaiken. Eli sä rupesit sitten jossain vaiheessa myymään väärennettyjä. Joo, mutta siis mä en tiennyt sitä käden. Mä sain Veli-Sepältä paljon tauluja, niin 2 vuotta oli hieno, kun mä en tiennyt, mitä ne on. Okei. Siis mä vaan myin niitä ja sitten yksi kerta mä ajoin Tampereelle ja Veli-Seppä oli taas kerran kännissä ja sanoi, ajat tänne pihalle. Ja mä ajoin sinne johonkin, missä hän asui silloin ja hän pyysi mun sisälle. Oli tosi hieno semmoinen lintukuva siinä telineessä ja hän maalasi sitä. Siinä kohtaa mun olisi pitänyt piheltää peli poikki, koska silloin mä tiesin, että mitä mä myin. Nyt hän oli itse maalannut. Niin, hän itse maalannut. Mutta kun mä olin jo silloin, rahasto oli tullut mun jumala. Niin. Siis se on kamala paikka. Niin tiedätkö, monelle tulee. Kun köyhä maalaispoika saa rahaa, niin en mä hallinnut sitä. Mun isä ja äiti oli kommunisti ja työllä ei se kovin. Sitten kun mä pääsin sitten irti, kyllä mä mietin, kun mä ajoin Tampereelta Forssaan, että mitä mä teen, että nyt mä tiedän. Että nythän on vastuu mulla, että eihän tämä voi päättyä hyvin. Että jossain kohtaa tulee pian joku terveyskurssi. Mutta mä päätin, että mä jatkan. Että mä tein, se oli iso virhe silloin. Toinen tapahtuma oli silloin, kun hän tuli ekan kerran mulle. Jos hän olisi sanonut, että tämä on väärä. En mä olisi ottanut sitä ikinä. Mä pelkään sitä yhtä paljon kuin varastettua. Että mä en olisi ottanut sitä, koska mun meni business pyöri hyvin. Lailliset. Niin, oli pyöri hyvin. Niin, sillain siitä hyvin. Mutta sitten kun mä olin päässyt siihen, että mä vedin sepältä muutaman tauluun, niin en mä malttanut lopettaa sitä. Oliko tämä sama juttu, kun mä luin joskus lehdestä, että kun jossain saunan lauteella oli kuivateltu? Joo, nämä on samoja. Niitä mä kuivattelin. Mä olin monen taiteilijan kanssa olin saunassa. Joo. Ja kossua otitte teillä. Mä otin yksin, ei ole kaverit ottanut. Ne oli jo kuollut 100 vuotta sitten, mutta okay. Siis, kyllä niitä piti kuivattaa, kun sitten kun
business meni kovaksi, niin veli Seppä ei ehtinyt kuivattaa niitä, vaan mun piti kotona kuivattaa näitä. Niin, kyllä. Kun sanoit, että rahasta tuli sun Jumala, niin tähän hyvin kiteytyy se Raamatun yksi opetus, että rahan himo on kaiken pahan alku ja juuri, joo, ja sitä tavoitellessa moni on lävistänyt itsensä monenlaisella tuskalla. Ja eksynyt pois totuudesta. Joo. Tämä on niin suoraan Raamatusta tämä homma. Samahan se mulla huumekauppiana oli. Joo, kyllä. Rahahan siinä motivoi. Ymmärrän sua hyvin niin, joo, koska tällä sai rahaa kanssa ja en pystynyt lopettamaan, koska mun varallisuus nousi ja mun kaikki oli niin kuin perheen kanssa hyvin. Mä mietin, että kerron vaikka perheelle, kun mä tulin kotiin ja en mä heti kertonut, mutta sitten jossain kohti varmaan kerron, että missä mä olen mukana, että tässä voi joskus käydä huoneen. Tuliko uhkauksia ja olitko mukana tämmöisessä rikollisten kanssa? No mä olin sen verran, että ryypättiin, tai siis tehtiin jotakin muita bisneksiä, tehtiin. Kyllä mä olin, totta kai kun sulla on raha, niin sähän pääset mihin pöytään vaan. Mm. Niin rikkaiden kanssa kuin köyhien kanssa, että suohan jopa kutsutaan sinne. Totta kai mä opin tuntemaan kaikki sen ajan veijarit. Että. Kyllä mä niissä kävin ja jotenkin se oli, kun tämmöisellä maalaispuolella huono itsetunto, niin se kohti sitä itsetuntoa, tiedätkö, kun sä pääsit joka paikkaan, kun sulla oli tarpeeksi nippua tässä taskussa. Se oli ovi monen paikkaan. Joo. Mites Ali on lukenut noita sun kirjoja, mutta mä en ole tutustunut. Tuli sitten linnareissua vielä kaupan päälle. Tuli sitten vuonna 2007 sain, oliko sen 4 vuotta, mitä mä sain niistä. Siitä puolet sitten piti olla. Puolikas piti olla, jonka olin ensikertalainen ja sitten mä olin jo osamaksulla, kun mä olin siellä pidätettynä, olin muutaman kuukauden, niin mä pääsin tuohon seutulaan. Mä olin viimeisiä asukkaita seutulassa. Sieltä pääsin pois sitten. Niin kun niin se lopetettiin se seutolla niin siinä. Tuliko lentokenttä valmiiksi vai? Ei tullut vieläkään, mutta ne siirrettiin. Ne sanoivat, että ne parakit, missä me asuttiin, en mä tiedä, oletko sä käynyt silläkin. En ole käynyt. Tirvinhän oli siellä. Niin oli jo. Niin, että siellä on hometaloja. Niin. No sitten kun mä pääsin pois, että mä ajattelin, että mä menen vuoden päästä, tuli kesä. Mä menen katsomaan, että mitä siellä on. Viron pojat piti hotellia, ei ollut yhtään hometta enää. Että se oli näin meni. Mutta silloin varmaan oli kaupunkilla joku muu systeemi siinä, että se siirrettiin sitten Keravalle. Siis tässä kiteytyy, mä tuossa kun ajeltiin tänne päin Tampereelta taas, niin mä mietin näitä koronahommia kaikkia, kun on erilaisia tulkintoja ja tilastoja ja tietoja ja mielipiteitä. Mä mietin, että kaikki kiteytyy yhteen lauseeseen. Aina joku tekee tiliä. Ihan sama mikä homma, niin joku tekee tiliä. Mennään hengellisiin asioihin. Mennään vaan. Sulla on aika kovaa koulua joudut käymään. Ja pääsit lusimaan ja ne kaapissa olemista ei varmaan herkkua ollut. Menikö kädet ristiin koskaan? Rukoilitko apua ylhäältä? Ei mennyt, mutta sen verran mä voin paljastaa, kun tässä tuli tämä dokumentti. Mulla oli muutama vuosi. Mä sanoin, että mun istuu Johannes olkapäällä. Silloin kun mä olin vähän nuorempi, mä kysyin niin siltä neuvoa vähän kaksi. Ja silloin mulla oli niin yhteys, semmoinen, niin kuin kaikilla on varmaan jokin yhteys. Mä nimesin hänet Johannekseksi. Ja hän ohjasi mua, monta asiaa ohjasi. Mutta sitten mun elämässä kävi näin. Mä olin 8 viikkoa koomassa, menin sen kuolla, olin tuolla Meilahden ja Jorvin kanssa. Ja niin siinä kohtaa, kun mä sitä heräsin, niin mä laitoin veli poikki Jumalaa. Mä ajattelin, että hän rupesi mulle kiukuttelemaan. Ja sitten kun mä menin psykiatri sanoi, että tämä on aivan ihmeellistä, että miten voi näin päin ajatella, että yleensä silloin tartutaan. Mä löin silloin väli poikki. Joo. Mutta katkeroidut Jumalalle. No mä luulin, että se oli hänen vika, mutta se olikin mun vikani. Mä olen antanut jo anteeksi. No niin. Kato, kun täällä kirjassa on se lopu. Otsaa, kun antaa Jumalalle anteeksi. Joo. Niin. Muuta on kaksi vanhempaa naista, ketä on lukenut mun kirjaa. Niin. Ne on pysäyttänyt aivan outoja. Sano, oletko antanut Jumalalle jo anteeksi? Mä olen kyllä neuvottelupöydän odottu. Okay. Tämä on mielenkiintoisia juttuja. Joo, joo. Mutta näin siinä kävi mulla. Mutta siis mulla on suora yhteys, että kyllä takai, mä en ollut monella ihmisellä kuitenkin. Mutta sä oot ortodoksi. Mä olin ortodoksi, joo, mutta mä olin hyvin passiivinen. Että sä et käy missään Jumalan palveluksessa, pääsiäisenä. Semmoisen, ei. Hän hoitaa sen puolet mun puolestani. Että puoliso. Niin, mutta kyllähän mä silloin, kun asuttiin Imatralla, niin mä hänen kanssa menin siihen aikaan moneen paikkaan. Niin se, ne oli semmoisia iloisempia ja mukavia juttuja. Ei se mulle paha tehnyt siis, että kyllä mä pystyn suorattamaan sen, että miten siellä puhutaan. Mm. Mutta tällä kun tulee ikä, niin mä olen mieluummin niin kuin sitä karkonut, enkä mennyt lähemmäksi. Että Minä vuonna sä oot syntynyt? 50. Mä olen 50? Mä olen 73. Etkö? Oho. Joo.
Mutta kuitenkin tärkeintähän niin on sullakin se, että vaikka sä oot kuinka menestynyt kauppiaana ja kaikissa tällaisissa elämässä nähnyt paljon, että se, että pääsit aikana ihan kaikkinen elämän Jeesuksen kanssa. Mietitkö koskaan näitä iankaikkisuusasioita? Olen mä joskus miettinyt sitä, koska mulla oli tuolla silloin, kun mä asuin Imatralla, siellä oli tämmöinen kaveri, kun sanoi, että me synnytään 400 vuoden jälkeen aina uudestaan. Ajan se usko tällaiseen. Joo. Tälleen syntymiseen. Mä halusin kuunnella häntä, muu piti häntä kylähulluna, se tuli aina lauantai-aamuisin mulle kylään, juotiin teetä siinä, niin mä halusin niitä juttuja kuunnella, että kyllä mua tämä asia niin kuin kiinnostaa siis sillä lailla, mutta jotenkin en mä osaa sitä selittää, että kyllä mä tämmöinen vähän olen niin kuin laitapuolen kulki, että ei ole mennyt ihan sisällä. Siinä on vaan se, että kun se on ikuisuus kyseessä, niin pitäisi päättää, että missä haluaa sen viettää. Mm. Sullakin on se varmaan, että sä täällä niin kuin sattumalta, vaan tämä on Jumalan johdatus, sä olet meidän ohjelmassa tänään. Se, että me ollaan täällä maan päällä vielä, niin se niin kuin mun mielestä tarkoittaa sitä monen muunkin mielestä, että meillä on vielä joku syy ja tehtävä täällä olla. Turhat suut otetaan pois. Kyllä, kyllä. Sä olit Irvininkin kanssa, teit kauppaa. Irvin teki vissiin huonon kaupan sun kanssa. Ei, teki hyvän kaupan. Meikinkö? Ei, me juhlittiin joskus silloin. Mä näin sattumalta hänet siinä Forssa kahvilassa, että oltiin siinä, sitä sanottiin Moskovaksi, se oli työväentalo, niin se oli Moskovan nimeltä, ja tuli siihen Irvin pelas biljardia, ja mä sanoin, mihin menet? Porin keikkasen. Mä sanoin, mitä maksako tulet tähän Forssaan takaisin tulla, sä tulet vähän soittamaan tuonne. Mulla on tuossa kesämökillä on vähän paikkaa. 3000. Mä annan 500 tuosta heti, että muistat osoittaa paremmin. Mä annan loput sitten perille. No mä puhun tämän nopeasti, meni sillä lailla. Se oli niin syrjässä, että sinne ei päässyt kuin taksilla, että mä tilasin taksia ja mentiin sitten yhden kaverin kanssa sinne. Forssa on semmoinen kuin autokeidas, missä on monen tien risteys. Sovittiin siihen treffit ja mä olin siellä vähän aikaa ja mä sanoin, Irvin yli 500 kipeä, että lähdetään poistamaan. Olin varmaan tunnin odotteli häntä ja kun päästiin sinne perille, totta kai kaikki oli pettynyt, meitä oli siellä muutama ihminen, oli miehiä ja naisia ja vähän oli roppiakin. Ja mä tulin yksin sieltä tämän kaverin kanssa. Mutta ei mennyt kuin 10 minuuttia, kun ovi repäistiin auki. Jouni, tän oli vaikea löytää, sanoi. Irvini tuli perässä. Mä sanoin, miten löysit? Sano, hän meni taksia, sanoi, hän ajatteli, kun lentä sieltä tietä, ja taksia jo hänen edellä tulivat sinne. Okei. Se oli tämmöinen. Heitti keikan, alettiin laulaa. Joo. Sanoi, että tehdään vähän tonttia lisää, mutta ei kyllä se oli aika pihinää, kun ei meillä ollut paljon sähköä, niin ei sinne, ei tonttia lisääntynyt kyllä yhtään. Mutta oli mielenkiintoinen ihminen, se kun hänen kanssa alettiin juttelemaan, naiset ei kelvannut. No en mäkään voinut sinne sitten mennä, vaikka niin siinä olisi ollut valinnanvara, että oli hyvä, että rentoudutaan vähän. Ei. Istuttiin sinne ja puhuttiin. Oli erikoisen filosofia, että oli kanssa semmoisia vähän, että ei meinannut pysyä perässä, mutta ensin pelattiin vähän korttia. No, kaikki meni tietysti sillä kuin pitikin. Että. Ja sitten kun tuli aamu, jossain mentiin jo siinä 9 korvissa, niin sanoi, nyt tuli Jouni semmoinen paikka, että ainoa, kaikkihan muu kestää, mutta tätä ei kestä, loppu sikarit. No. Sanoi, että tämä on hänelle niin kuin kuolemaksi sanoi, että jollei hän saa sikareita. Mä sanoin, tilataan taksi ja mennään. Ja sitten mä vein sen siihen Forssan semmoiseen, missä mä käyn, kaikista huonoja paari tietysti, kulta hyvä, sinne mä vein hänet. Sinne se jäi ja mä lähdin. Ja tämmöinen meidän oli se reitti, mutta kyllä me puhuttiin niin kuin asiakin hänen kanssa, että ei sulla mitään semmoista, muut nukkuu jo, niin mä halusin häntä niin kuin kysellä, että mikä hänellä on, mikä hän on niin kuin, mutta vaikea oli päästä niin kuin sillä sisälle, että mikä oli filosofia, että kun, oliko se pelkkä laulu, että. Mutta oli. Muistatko vuotta? Markka aika. Oliko 80-luvua vai 90-luvun alkua? Oli 90-lukua jo, ehdottomasti oli 90-lukua jo. Se on ollut 90 tai 91, koska se, muistaakseni Irvinin kuoli 91. Joskus joo, mutta tämä oli semmoinen, kun hän oli jo niin kuin toisen kerran pinnalla. Joo. Oli sitä aikaa, että ei ollut silloin ryysyräntä enää, vaan toisen kerran pinnalla. Irvin oli mun lapsuuden idoli, mä aina kannustin häntä syksyn sävelessä. Se oli kahdella biisillä soitti ja tuli toiseksi ja kolmanneksi, mun mielestä kärsi kauhean vääryyden, kun joku muu voitti. Joo, kyllä mullakin musiikkimaku oli siihen suuntaan, kyllä mä hänestä pirin ja hänen elämäntyylistä mä jotenkin ihanoin, kun mä olin itse vähän samanlainen, niin mä tykkäsin siitä, että joo, itse rahaa tuli ja rahaa meni niin, että se oli mun mielestä niin kuin mukavasti hienoa. En tiedä, onko se enää mun mielestä. Mutta mennään taulukauppaan. Okay. Mä tätä kuuntelee uskovaiset ihmiset ja ikoneita on varmaan monen seinällä täällä kuulijoilla. Onko ikoneita Suomessa väärännettyä ja myydäänkö niitä väärännettynä? No joo, silloin kun sä myyt paljon tauluja ja teet kaiken maailman, niin aina joku tulee sulle tarjoamaan ikonia. Kerran multa tuli sitten, en muista enää sen kaverin nimeä, enkä vittis varmaan sanoa, mutta hän tarjosi ja pyysi multa, oliko se peräti 30 000 markkaa sitä ikonista. Mun silmään sitten niin kuin helmi. Aivan hienoja.
Sano, eikö ne ole kalliita? No, mä ajattelin, 30 000, mä tein sitä 300 000. Mä ajattelin, kyllä sillä saa, että mä en mene johonkin ulkomailla vaikka. Ja otin sen ikonin ja annoin sitä vaan hänelle puolet. Ja hän suostasi, että mä annan sitten puolet, kun mä saan tämän myytyä. Että totta kai mä kutin vähän tinkata, kun mä en tiennyt alasta mitään. Siis en tiennyt mitään. No sitten Suomessa sitä ruvettiin, tai Suomessa häntä olikin, niin ruvettiin tutkiin. Ja mä vein kaikille sitten ikonin asiantuntijalle. No siinä oli vaikeuksia, jos olisi ollut oikein myydä edes sitä. Mutta sitten se meni johonkin tutkimuksiin, johonkin, mä en tiedä, menikö se, mikä se siellä Heinävedellä on, siinä luostari. Menikö se sinne, niin, sinne vai jonnekin, ja ne tutki sen ja sanoi, että tämä on väärä. Että mä olen yhden ainoan ikonosta, se oli väärennys. Tai on mulla nytkin tietysti ikoni seinällä, kun mä olen ortodoksi, mulla on siellä pieni. Sait maksaa omaa lääkettä. Sain omaa lääkettä, niin komiasti, ja mua nauritti se. Ei kannata lähteä hengenmiesten kanssa. Ei kannata mennä, niin. Ja varsinkin siitä, niin kun se poikkesi niin kun mun, että se ei ollut taidetta, mutta mua nauritti se, että joo, näin siinä kävi. Enkä ikinä sanonut niitä rahoja edes takaisin siitä 15 000, vaikka mä kaverille vähän reklamoitin, että tämä olikin vähän tämmöinen, niin kun, mutta eikö se ole nätti kuitenkin samasta? On se nätti. Eikö siellä, kun ihmisiä petetään noin rajusti, niin eikö siinä saa pelätä, että tulee luotia? Joku suuttuu, sanoo, että kuule, tai kaverit tulee käymään. No se kuuluu siihen aikaan semmoista, että elämässä piti olla jotain vauhtia, semmoinen, mä olen aina sanonut, että tasamaa puuduttaa. Se oli semmoista niin kuin seikkailua, eihän sitä ajatellut siihen aikaan. Pelkäsit sä yhtä oikeasti henkistä puolesta? En mä sitä silloin ajatellut. Ja oli semmoista kauppa aikaa, se on, mikä kannattaa. Joo, niin. Kyllä, raha himo veivaa. Mitä sä silloin, eihän me tehdä sitä kauppaa, jos me pelättäisiin. Ei, mutta tämä on hyvä kysymys. Raha himo veivaa. Niin ja sitten mä olin, niin kuin mä sanoin, mä olen paljon pahempi kestään sitä, että jos joku tulisi sanoa, että sä oot hyvä kaveri, niin mun tulee itku. Mutta jos joku tulee pistolin kanssa, niin mua naurattaa. Että mä olen näin päin, että mä olen maailman herkin rosvo. Okay. Mä olen maailman romanttisin rosvo. Että mulla on tämmöinen luonnevika, tiedätkö, että monella on semmoinen, tiedätkö, että sitten se niin kuin heittää toiselle puolelle se sitten. Se niin kauan. Oliko sulla mitään tunteita, kun sä petit jotain, niin teit sä koskaan, että okei, saat rahat takaisin, mä otan taulu. Ei, koska se meni yleensä sillä lailla, että mä myin kauppiaalle. Niin tämä kauppias pärsi paremmin kuin minä, hän myin sen eteenpäin. Ja mä en tiennyt ikinä, että mihin seinälle se meni. Se, että harvoin tuli palautusta, että mä myin aina kauppiaalle sen jälkeen, kun mä tiesin, mitä mä myyn. Niin mä otin niin kuin sellaisen suorattimen siihen. Mä otin, jos mä menen tuonne oville koputtelemaan, niin sieltä voi tulla pahoja ihmisiä joskus. Niin mä myin kauppiaalle ja kauppias myin sen. Niin ei hän tiedä, että se on tullut. Miten sinä lähtisit paljastumaan aikanaan nämä? No eihän tämä paljastunut pitkään aikaan, että ei Suomen poliisi niin taitavaa, että vaikka ne kaikki tiesi, että joku viliseppä tekee niitä, niin se jäi siellä huuleksi. Mutta nyt sitten viimeksi, kun alkoi KRP tutkia näitä, paljastui sillä tavalla, ne seurasi veliseppää siellä, missä hän asuu, ja ne katseli, kun veliseppä halutti ison jätessäkin auton takapenkki, ajoi sinne Ideaparkin roskikseen ja heitti sen sinne. Poliisi sai jackpotin, kun siellä kaikki velisepän muistelmat. Silloin mä vasta uskalsin kirjoittaa niin kuin tämän kirjan, koska silloin kun mä olin itse linnassa siitä, ne kyseli, että mistä näitä on tullut, niin enhän mä paljastanut sitä, mä voinut vasikoida, mä en nyt semmoinen ihminen ole, niin en mä paljastanut ikinä, että tuli velisepäntä. Mä ostin Vermosta jostain takakontista niitä. Että Vermosta on myyty vissiin eniten tavaraa. Ainakin jos lukee kirjan, niin varmaan en mä siitä sieltä ostanut, mutta niin. Ja oliko se taas se, Vartu, kuka se, toi, mikä se kuului siinä? Ei se Erkki ollut kuin. Kieltä aina ostetaan se seudon nimi. Mikä se kaveri aina kieltä ostetaan? Reiska vai mikä se sanoo? Reiska. Kyllä muuten kun saat alennusta tuomioista, kun annat. Mä olen puhunut totta teille, että mä en sitä. En kertonut ikinä sitä, ja velisepoliisi oli tyytyväinen. Meni monta vuotta, että hän sai vielä harrastaa. Sitten hän itse kärsi. Eikä poliisi voi. Siis tuomioistuimet on Suomessa riippumattomia, ei poliisi voi määrätä, kuinka paljon joku saa kakkua. Ei tietenkään, kyllä mä sen niin tiesin, että se on vaan huijausta. Että kyllä mä poliisin kanssa sen aikaa ollut jo tekemässä, että niillä on lupa valehdella. Käyttikö ne laittomia keinoja sinua vastaan? Tai Seppä vastaan? Valheita, no ei mua vastaan, mutta tietysti ne kotiin, se oli vähän rajuja, että sinne tultiin se aika reippaasti, mutta sehän on luonnollista jokaisella rikollisella. No missä se sun selkä katkesi, että sä sanoit, että okei, mä kerron, luovutan tämän asian? En mä kertonut ikinä sitä, sitten vaan kun velisepä kertoo, niin siitä se sitten niin lähti. Niin sitten sä ajattelit, että antaa olla. Niin ja sitten mä kirjoitin kirjat, että mä ajattelin, että mä olen ainoa
ketä on tässä vielä mukana, ne toiset ampuivat itseänsä, hörhämmäri hiritti itseänsä. Mä olin ainoa, ketä näistä niin kuin tiesi. Sen takia mä ajattelin, että mä julkaisin, että me hautaan mun mukana. Hörhämmärihan kuuluu se joku meklari. Mikä niin, eikö se ollut hieno? Se oli Salopoksahan itse se Koskin toiminut, on ampus. Ottiko se niin kovalle sydämeen se juttu? Otti, koska hänellä oli kauhean imako, raha olisi ollut maksaa, mutta kato, kun se maine menee kovalta ihmiseltä, niin kato, kaikki ei kestä sitä. Mulla on ollut mitään mainetta, mä sain mennä linnankiväksi, mutta mua ei haitannut se silloin, kun ne ei ole mistään kotoisin. Niin. Aivan, ne piti kulisseja yllä. Ihan oikeasti. Niin, miten tänä päivänä, niin jos me mennään tuohon Eeraan pyörimään niihin taidesalonkeihin, niin onko siellä vielä väärää taidetta? En usko, koska nyt siellä oli se, jonka mä teen parhaimmillaan tässä, niin joku ateneumi tutki, ne katsoi silmänmääräisesti niitä tauluja. Ne katsoi se. Nyt tutkitaan mikroskoopilla. Niin, siis pigmentti, koska yliväri on muuttunut matkan varrella kauheasti, niin nyt ne näkee, että muutaman vuoden tarkkuudella, koska se on tehty. Siihen aikaan katsottiin vain silmän, sanjulta on okei, ja sillä se sitten myytiin, että se oli helppoa. Niin, onko Suomessa edes tällä hetkellä semmoista seppää, niin taitavaa väärentäjää? No mä en tunne. Mutta kyllä voitais... se sun korviin tulisi. No en tiedä, kyllä mulle soitetaan näin se on tällöin, mutta niin, luuleeko sä, että mä sanoisin? Ja nyt on koko Suomi kuulolla, kerro. Sitten. Ei, enkä mä tiedä oikeasti. En mä tiedä, onko tolle enää järkeä tolle lähteä tuollaiseen hommaan, kun ne pystyy nykyään tutkimaan, koska se on maalattu. Sillä ei pärjätä ne päivänä. Miten ne sitten, kuka se otti takkiin, poltettiin ne taulut, hävitettiin, mitä niille tehtiin? No ne on tällä hetkellä vielä tuhansia tauluja, on seinällä vielä, rikkaiden ihmisten seinällä. Siinähän käy sillä lailla, että nyt kun tulee toinen sukupolvi, vaikka 20 ne lähtee uudestaan markkinoilla. Niin, koska ne huutokaupat myy niitä ihan niin kuin solkeen. Ne myy enemmän väärää kuin minä. Ne meni siellä. Niin, se oli eli ne tapa. On Suomen seinät, on täynnä väärä. Se oli maan tapa, silloin myi kaikki. Ja sen takia mäkin mietin, että jollei toisaan linnaan, niin tuskin mäkään saa, mutta kyllä ne muu poliisi. Mutta onko niillä mitään arvoa? Muuten kuin kauneusarvo? No moni on sanonut, että jos on nyt maksanut vaikka 100 000, ja jos sitä sanotaan nyt, se on väärennetty, niin se on niin nätti tullut, että hän pitää sen seinällä. Niin, että se ottaa niin, takki hiljaa. Koska se ei tuntenut, ei koske rahallista arvoa, niin siinähän tuntuu vähän, että niin kuin itsensä hölmöksi, jos sä olet ostanut väärän, niin eihän kukaan piti edes sanoa sitä. Vähän niin kuin mastin hienon sormuksen. Mutta ajattele, se on kuitenkin rikoksen tekoväline. Joo. Miten näihin suhtaudutaan? No, eihän se voi myydä sitä koskaan väärä eteenpäin, kun se tietää, että tämä on väärä. Mutta se ei välttämättä tiedä sitä, koska ei kukaan ole tutkinut, mikä siellä seinällä on. Haluaa myydä, jos on omalla niin, seinällä ja jos 20 vuoden kuluttua tulee uudestaan markkinoille ja katsoo, missä se on myyty haakelistamassa pukouskilla, sehän menee niin kuin väärä raha. Uudestaan markkinoille. Tämä on tässä tämä pieni ongelma, tai ei se siis meidän ongelma ei ole, mutta näin sen tulee käymään. Ex-criminals. Joka vuoret siirrät. Uudet kuvat pilviin piirrät. Sinä langat yhteen punot. Laulut, ajatukset.
maiden haavat. Kaikki sydämeni haavat. Olen työssä ääni pieni, sinä hiljaa. Minä olen tyhjä tauni, olet ääni, olet laulu. Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Toinen jakso Jouni Rannan kanssa. Terve, päästiin tuossa hyvään alkuun. Kyllä. Ali tuossa toivoi vähän taululla, että joku tämmöinen neuvo, niin kuin, että miten voisi välttää väärän taulun. Mitä sä sanoit jostain todistuksesta? Että... No yksi tapa välttää se, että jos sun taulun mukana tulee aitoustodistus, niin se aitoustodistus on paljon helpompi tehdä kuin se taulu. Niin se on melko varmaan väärä silloin se taulu. Niin. Että kyllä se kannattaa mennä. Tänä päivänä Suomessa on monta laitosta, mikä tutkii sen taulu. Kannattaa viedä sinne, pyytää että niin myyjältä, että niin jos hän käyttää sen tuolla, niin jos hän sanoo, että älä vie sitä sinne, niin kannattaa jättää ostamatta. Tämä on niin kuin näin yksinkertaista. Että. Ja tänä päivänä, mä sanoisin noille ihmisille, että kun tauluhinta on pudonnut ihan siis aivan pohjiin, niin älkää hyvät ihmiset luulko, kaikki on väärin, että kyllä se tänä päivänä niillä on niin hyvät koneet ja laitteet, että kyllä siellä nyt tänä päivänä myydään varmasti suurin osa, 99+9, niin on kaikki oikeita. Että se vaan oli silloin, kun oli mahdollista. Nyt se ei ole niin helppoa. Niin sen löysän rahan aikana. Niin löysän rahan aikana, ja sitten kun katsottiin silmänmääräistä niitä, niin ei niitä kukaan tutkinut. Ja... Kun rahahan silloin sai pankissa sen kuin haki vaan. Muistan munkin kaveri, se meni tuossa, mikä se on tuossa se... Kruunuhan siinä vastaavassa ranta siinä. Joo. Se oli mennyt hienon veneen keulaan seisomaan kapteenilakki päässä valokuvaa ja sitten hakemaan venettä vastaan lainaa pankista. Joo, ja sai miljoonan kaksi. Mitä se sai? Mulla on tämmöinen juttu tästä löysistä rahasta, kun mulla oli kaksi galleria aikana. Se oli Turun taidesalonki, se oli tuossa Uudenmaankadulla yksi galleria. Siihen Uudenmaankadulle tuli hienon näköinen nainen semmoinen ja katteli tauluja siinä ja mä muistan sen, kun se oli niin hieno se juttu, niin oliko se vähän yli 20 000 se tauluhinta ja sano tinkaa tuosta yhtään mästä, mitä meidät maksaa. Riippuu siitä, että hän menee pankista kysymään lainaa, sanoi. Ja mä ajattelin, että oli näitä ihmisiä, että, niin, että hän halusi vaan miellyttää mua. Ja ei, meni tunti, nainen tuli takaisin ja mä sanoin, mitä pankinjohtaja sanoi, osta kaksi sanoi. Että se oli raha, oli näin löysä se siinä aikaan. Niin, kyllä. Eli tämmöiset ohjeet, että älä ainakaan siitä aitoustodistuksen perusteella mene ostamaan. No kyllä mä sen sanoisin, että kyllä ne yleensä on sitten saman miehen tekemä kuin se taulukin, että se on, koska se on niin hieno. Mä olen nähnyt niitä, kun niitä tehdään, niin ne on niin hieno, että siis ne on hienompia kuin taulut. Mutta sehän on tämä Jope pinnalla taas, kun sitten tehtiin se dokkarileffa. Jope laulasi. Ite. Niin Jope ite, se sehän sanoisi jos kohtaa, että kun haettiin pankista lainaa, niin takaajaksi kelpasi Valte Vainoa. Joo. Ja Turun Sanomissa oli siinä aikaan mulle se galleria, että tällä lipukkalla saat 50 000 lainan meidän pankista. Se oli näin helppo oli siinä aikaan. Kyllä. Joo, oli tämmöistäkin aikaa. Niin. Nykyään ei meinaa saada, vaikka olisi tiedot kunnossa ja vaikka mitkä tulot, niin ei meinaa saada mitään lainaa. Mennään siihen taiteeseen ja kauneuteen. Onko se sun mielestä turhamaisuutta tämmöiset taulut ja miksi ihminen ostaa seinälle tauluja? Oletko miettinyt tätä koskaan? Olen miettinyt sitä monta kertaakin, että mikä siinä... Mua viehättää se hieno kuva, tai siis onko se hieno kuva, kun mä tykkään kubismista. Niin se jotenkin se on niin hieno. Eikö se tämä puolalainen ykkös
F1-kuljettaja Kupitsa, sehän keksi kupismia. Joo, ei se kyllä keksinyt sitä, mutta lähellä oli. Niin se on vaan niin hieno. Ja sitten kun oli silloin 80-luvulla, sitten tuli Suomessa niin kuin sijoituskohde. Niin. Että sitä ostettiin, koska siinä meillä oli kauhean inflaatio ja se kaikki arvo tavaralla niin kuin taululla ja asunnollakin, se on 20 pinnan nousu. Mm. Että sitä ostettiin sen takia, että kun se myydään vuoden päästä, saa 20 pinnan enemmän. Mm. Se oli sijoituskohde siihen aikaan. Mutta kyllä se tänä päivänä, vaikka se ei ole enää niin huippusijoitus, vaikka nyt mä taas vähän loikkaan, niin jos mä olisin 20 vuotta nuorempi, mä ostaisin kaikki taulut. Koska tämä hintataso, mikä tällä hetkellä on tauluissa, on aivan väärä. Nyt ne on ihan pilkka hinnassa. Niin se lähtee vielä ylös. Niin paljon ylemmäs lähtee siitä. No. Varsinkin nyt, kun tämä Suomi lähtee taantumasta pois, tulee pienikin nousukausi, niin tauluhinta nousee moninkertaiseksi. Mikä on sun mielestä kaunis taulu? Minkä sä nostasit taiteen helmiin? Mona Lisaa. Ei, mulla on Mona Lisa, se on juliste kotona, mutta ei se tunnu hienolta. Mutta no se on, kun sä olet tässä alalla. Niin se ihmisen maku kehittyy takaa. Ja kehittyy, no niin, mutta muuttuu. Miten se on Jounin rannalla kehittynyt? Mun kehitys on sillä tavalla, että mä tykkäsin alkuun, niin kuin sanotaanko, maisemasta, koska se oli helppo ymmärtää. Mm. Ja siitä pikkuhiljaa mennyt modernimpaan suuntaan. Ja nyt mä tykkään ihan kubismista. Siis siksi. Mutta kun oma elämä on ollut kubismi, ehkä se johtuu siitä. Ihan sekin sokin. Onko niin. Se kubismi semmoista ei-esittävää? Niin kuin, vai mitä? Joo, se on semmoista. Hei, niin. Tässähän toimii sama tässä kuin huumeissa tässä taiteessa näkyy, että porttiteoriat. Ensin aloitellaan jollain. Ensin aloitellaan miedommilla ja sitten siirrytään kovaa kamaa. Sitten siirrytään LSD, eli kubismi. Joo, tämä on sama. Ja sitten kun sun oma tietotaito kehittyy, niin sulla on helpompi myydä tätä ulle, kun sä tiedät enemmän kuin se ostaja. Niin, niin. Tähän se vähän perustuu. Että sama oli sulla varmaan, kyllä sä paljon tarinoita heitit, että tämä oli monten kertaa leikattua. Tämä hurjin tarjous, mikä mulle on tehty, niin tuotiin tuohon itse asiassa tähän ihan lähelle. Tuohon Ruskeasuon Tebarin pihalle tuli pussihousu mun jengikaverin kanssa ja sanoi, että musta timantti, semmoinen pieni kivi, että maailmanmarkkinahinta $1.5 miljoonaa. Joo. Mä käytin tutulla kultasepällä sitä, että no, tämä on korkeintaan 2 000 kivi, että kato, tässä on tämmöinen kirkas samanlainen, että tämä on niin kuin monen 10 000, että kumman sä ottaisit. Se musta hiomaton timantti, niin se ei sillä ole mitään sillä arvoa. Että. Mutta että se oli kuulemma $1.5 miljoonaa. No joo, se oli kans mullekin puheita. Totta kai, kun mä teen paljon kauppaa, niin tuli monennäköistä vaihdossa. Niin, tavaraa. Niin, kyllä se timantti oli kaikista vaikein ottaa, jolloin niin. Ymmärrä mitään sitä, kun niin. Siinä on monennäköistä arvoa, siinä on vakuutusarvoa, mitä joo. Siinä on. Ja sitten kun sä viet sen tonne johonkin kemologille, niin se nauraa mulle, että kun mä sanoin hinnan, mä en kerron sanoa ikinä, mitä mä olin maksanut niistä, mutta sen mä lopetin sen. Joo. Ja mä otin vain jotain muuta tavaraa siinä vaihdossa. Että kyllä timanttikauppa on. Siinä on niissä on satojen prosenttien katteet niissä timanteissa. Ja sitä on siis tämmöisen maalaispoin, niin sitä on vaikea ymmärtää. Mm. Mä ymmärsin taulujen päällä jotakin ja jotakin muuta, mutta en timanttien päällä en ymmärtänyt. Vaikka se kaiken maailman oli paperit mukana siinä, että mitä joku oli ottanut sitä kokeita ja näytti, se oli siltikin heitti vielä paljon enemmän kuin se tauluhinta. Kyllä ne oli paljon kovempia poikia. Mitä mieltä sä oot luomisesta? Puhutaan hetki luomisesta. Kato, kun näissä timanteissa tuli mieleen, kun kaikissa timanteissa on hiili C14. Joo. Ja sen puolentumisaika on noin 96,000 vuotta. Niin miten ne voi olla miljardeja vuosia vanhoja? Ei, sentä mä en osaa tuohon vastata. Sä et ole perehtynyt Raamatua alkuun näihin lehtiin. Mä olen lukenut. Mä lukin joskus nuorena, luin Raamatun ja sen aikainen vaimo haukkuu sanoi, mitä sä teet? Mä luin Raamattua yöllä. Käänsi äkkiä kylkensä. Mä luin sen ja sitten mullahan kävi tämmöinen, se oli siinä ekassa kirjassa, voinko mä kertoa, kun ollaan tämmöisessä uskovaisessa porukassa. Totta kai voit. Kun mä olin ammattikoulussa, niin. Sen verran mäkin olen kouluja käynyt, kävin siellä, kun isä laittoi mun sen takia, kun siellä saa kerran päivänä ruuvan, niin ei tarvitse itse tehdä. Niin meillä jaettiin siellä Johanneksen evankeliumia, se oli joku kansalaistaidonnut, joku siellä luokassa oltiin, Forssan ammattikoulussa oltiin ja no totta kai mä laitoin sen pulpettiin, sitten tunti alkoi jotenkin ja jaksanut sitä kuunnella. Mä ajattelin, mä otan tuolta sen Johanneksen evankeliumin tuolta pulpetista ja aloin lukemaan sitä. Ja se koko luokkahuone tuli niin kirkkaaksi, niin, että mä en ymmärrä sitä, mitään kauhea kirkkaus tuli se. Mä äkkiä löysin sen pulpettiin takaisin sen Johanneksen evankeliumin. Ja mä olin varmaan ihan punainenkin. Mä katselin, että olinko mä ainoa, kun muut ei ollut tietävänä, niin mä varmaan yksin näin sen kirkkauden, kun muut ei nähnyt.
Herra ilmestyi sulle. Niin. Oliko se niin? Kyllä. Oli. Monelta tätä. Herran kirkkaus täytti sen. Oli sitten niin kirkas, että sitä ei voi selittää, että miten kova kirkkaus. Se oli tämmöinen jumalallinen väliintulo. Hmm. Semmoista, se on niin kuin yliluonnollinen ilmiö. Joo. Ei ole selitettävissä millään ehkolampuilla eikä millään. Mä olin sitä kysynyt joltain muultakin, ne huonoja vastaukset oli. Sitten kävi juttu jatkuu. Yksi lavantai-aamu sitten isä ja äiti lähti. Mä asun silloin vielä kotona. Hmm. Isä ja äiti lähti johonkin torille vai mihin. Ja mä ajattelin, mä luen nyt, mä otan uudestaan sen kirja. Se oli niin valtava kokemus, että mä ajattelin, että tuleeko sama lampu, saadaan taas silmien eteen. Ja mä luin sitä, ja monesta kohtaa luin sitä, ei tapahtunut mitään. Ei tapahtunut mitään, mutta silloin kerran tapahtunut, niin ihmeellinen asia. Ei kukko käskien laula. Niin, ei, silloin ei laulettanut yhtään, niin se, että se oli. Mitäs sun kuitenkin on tuommoinenkin kokemus, ja niin onko sulla, sähän on kysynyt suoraan, että jos Jeesus ilmestyy sulle, niin annatko elämässä Jeesukselle ja voit lähteä seuraamaan häntä? No, kyllä mä ainakin jonkun sanan vaihdan. Jeesus sanoo, että jätä kaikkia seuraa minua. Mä olin utelias. Se tulli. Siitä tuli sitten Matteus. Mä olin aika utelias poika, niin kyllä mä tietysti jonkun sanan vaihdan, että se uteliaisuus on hyvä. Toivotaan, että ilmestyy. Tämä on semmoinen ohjelma, täällä on, voin paljastaa, että täällä on ihmisiä tullut uskoon tämä ohjelma. Joo, kyllä mua pelotti tulla tänne. Mä sanoin suoraan, että nyt. Mutta onneksi täällä oli kovia poikia. Mä laitoin yhdelle vanhalle uskovaiselle naiselle viestiä, että ex-criminal day silloin ja silloin täällä Turun torilla, niin se laittoi mulle, että viestinä takaisin, että älä lähde enää mihinkään rikollisiin piireihin, että pidä nyt vaan Jeesusta kiinni ja silloin ja siunasta kovasti. Kato, se luuli, kun siinä luki se ex-criminal, se ei oikein kieltä osaa, niin varmaan luuli, että taas on joku jengi. Jengi on. Niin. Se on. Siis mä olen herkkä ihminen, niin sen takia mulle voi tapahtua mitään vaan, että mä olen niin kuin semmoinen vähän yliherkkä, tiedätkö? Sen takia mun pitää välillä näyttää niin kuin kovempaa kuin mä olen. Mutta tiedätkö mitä, kun ei ole kuin pehmeitä ja erittäin pehmeitä. Onko niin? On. Mä sinne erittäin pehmeitä. Niin mäkin, mä oon tutkinut tämän homman. Joo. Mitä kovanaamuja ei ole olemassa? Ei, kaikki kaunis itkettää mua. Se on, kun lapset oli kevätjuhlissa, mun piti mennä aina kaikista takimaisiin riviin, koska mä olin iso äijä ja itkin siellä yksin, vaikka se näytteli vain kiveä tai kuusta siellä, niin mua itketti sekin. Mutta sekin, jos joku tulee pihalle pistolin kanssa, niin mua naurattaa. Että se menee niin kuin näin päin sen luonne. Onko sulla sama olo, että sitten se kovettuu? Mä oon kyllä herkkä. Mä kun puhun tuolla ihmisillekin, niin mä saatan ihan liikuttua omista puheistanikin ja tunteista. Joo, sama. Joo, vaikka tässä on mennyt aikaa ja vaikka kuinka kauan, mutta. Joo, kyllä. Mutta se on, tiedätkö mistä se tulee? Se on niin kuin mulle selitti yksi vanha saarnamies, että kun pyhä henki, kun yhtyy siihen sanomiseen ja tämmöiseen, niin se on se, mikä herkistää. Se saattaa olla niinkin, että henki haluaa puhua sulle jotain. Mulla on eri käsitystä, että me ollaan synnytty. Se on niin kuin syntymästä saatu tämmöinen luonne. Mm. Että se on toisaalta herkempiä. Totta kai herkällä luonteella sä nautit elämästä paljon, kun sulla on niin kuin ylös ja alamäki. Se on niin kuin hieno, että sä pystyt saamaan niin kuin irti elämästä. Pienikin tuntuu hyvältä. Ei tarvitse aina olla isoja huolia. Mutta sitten tämmöinen luonne, niin joskus saattaa loukkaantua liian pienestä, kun on näinkin herkkä. Niin, niin olet sä kokenut koskaan niin kuin synnin tuntua, että sä oot tehnyt väärin omassa tunnossa? En. Miten sä oot se elänyt tämän kaiken tuon jälkeen, kun sä kokoit varmaan, että ei tämä nyt mennyt ihan nappiin ja lusimaa asti mentiin tauti. Niin, mutta siinähän mä en saa syntiin anteeksi, kun mä tulin linnasta pois. Mutta näinhän se menee. Siis maallinen sovitus on tehty. Maallinen. Herran kanssa vielä kana kynittävä. No mä sanon, jos tulee paikalle, kun mä neuvottelen. No niin. Saanko sanoa, että kuulijoille, että muistaa Jouni Rantaa rukouksia? Niin, sano vaan. No niin. Kuulijat saa muistaa, että entistä ex-taulukauppiasta. Voidaanko sanoa, että ex? Enää ei taulut liiku. No joo, voi sanoa ex, mutta siis kyllä mulla sellainen, nyt kun tulee tämä kolmiosainen TV-sarja minusta, niin silloin mä ajattelin, että mä saan hyvän mainoksen, kai mä jotakin teen vielä. Mutta silloin mä menen jo tänne niin oikealle, mä lähden vielä. Onko se tehty jo se sarja? Ei, tehdään parasta aikaa. Okay. Tulee syksyllä ulos. No. Niin mistä se tuli? Mistä tulee ulos? Toi Elisa Vihre tekee sen. Okei. Okay. Niin. Se on sitten Viaplay tai joku tommonen. Joku semmonen, joo. Ja se tulee syksyllä. On kauhean kiire niillä. Me nyt kuvattiin sitä viime viikolla, kun mä olin 3 päivää kuvauksen, niin pitäisi taas mennä. Ja siinä kuvataan siis, onneksi siellä on vastapelurin, siellä on
yksi syyttäjä tulee sinne ja yksi KRP-jäsen tulee sinne. Mm. Mutta ne museot ja huutokauppakäymät ei uskaltaa tulla sinne, eli niin kuin tunnustaa virheensä. Tähän tarkoittaa sitä, sä tiedät, kyllä, että kyllä. Silloin, kun et sä puolustaa. Sä kerroit, että poliisit ei oikein tykkää susta. Oletko sä niin taitava omalla alalla, että ne jää vähän kakkoseksi vai? No näinkin voi sanoa, koska tämä on vaikea ala. Ne tunnustaa aina, kun niitä haastatellaan joskus, että hän on vuoden tätä nyt tutkinut, se yksi poliisi, mulle hän tietänyt jo, mitä akvarelli tarkoittaa. Että se on aika pieni määrä silloin, että jos vuodessa opit sen, että mitä akvarelli tarkoittaa, niin kyllä aika pitkällä ollaan silloin. Että... Onko akvarelli vesivaala? Vesiväriä. Joo. Kun mä oon käynyt latinassa. Niin joo, kyllä. Aqua on latinaa, tarkoittaa vettä. Kyllä. Aqua minerale, mineraalivesi. Siitä tulee. Aqua natural, se on niin kuin... Luonnollinen. Niin, lähdössä. Se oli paljon nopeampi kuin poliisi. Mutta hei, tätä kuunnellaan. Tämä meni minuutissa. Mites Suomessa vielä, niin onko vähän varastettuja tauluja myynnissä, että käydään kämpäs tyhjää? Onko sulle myyty niitä? Ei, se on vaikeaa. Se on vaikeaa. Se on ulkomailla vaan. On siellä. Mutta koska... Mitä sä oot mieltä näistä, ketkä yrittää lyö Moskalla museosta jonkun Mona Lisaa yrittää varastaa? Ei ole mitään järkeä. Mihin se voi myydä? Ei mitään järkeä. Ei se voi myydä mihinkään. Ja tänä päivänä, jos joku niin sanottu rosvo nyt tulisi vaikka jonkun kotiin, ja siinä olisi 20 000 taulu sinne seinälle, niin se ottaa sen 200 läppäri. Se ei ymmärrä sitä. Sen takia ne jää seinälle ja totta kai se on myös vaikea myydä. Mutta mä siihen aikaan, kun mä olin kaikkien kanssa, niitä pyöri joskus. Mullakin tarjottiin ja sitten totta kai se oli 10% sitä hinnasta. Olin saanut kauhean rahan, mutta mä en ikinä ottanut niitä, koska se on niin kuin varma tuho. Että se on aivan varma tuho. Joo, varastetun tavaran myyjällä ei ole hyvä heilu, mutta kun on häkkiheilu. Ja varsinkin tämmöinen niin kuin taide, kun se on uniikki kappale sitä taulua, niin hän tiedetään jo kaikki, että mitä se on. Kyllä niitä liikkuu siihen aikaan joskus, sanotaanko nyt tässä, niin mulla juuri viikoittain tarjota, niin kyllä niitä tarjottua. Mutta niistä mä olen passannut. Pitäisikö sitten lainsäädäntöä tiukentaa näiden väärännyten taiteen suhteen? Mun on tuohon ottaa vaikea kantaa. Ei Sä oot päässyt 4 vuotta, sait. Joo. Missä sut tuomittiin? Mikä se oli se teon kuvaus? Syyte, mikä se oli? Siinä oli monennäköistä syytä. Siinä oli niin kuin... Onko väärännys? Eikä se ihan vaan väärännys ole. Petos. Sitä ei sanottu. Petos oli vähän niin, ja sitten oli tekijänoikeus rikkomus. Mä olin mukamais lainannut ja semmoisia, että siihen keksittiin kaikki, että saatiin 4 vuotta kasaan. Mutta onko sulla nyt kova korvaus päällä? Ei, en mä saanut korvauksia, kun mä olin väärässä. Ei mulla mitään korvauksia. Mun todettiin, että mä olen myynyt väärännyksiä, mutta ei todettu, että kelle mä olisin myynyt. Niin, ei mun tarvitse korvata niitä. Tätä mä just tarkoitan, että ei, se aika löysä on se lainsäädäntö. On se sillä, että ne, koska niin kuin mä sanoin, mulla oli filteri, niin mä myin aina kauppiaille, niin kauppiaat otti sitten sen puskuri. Kaverihan toimii ihan oikeus, ja se polttanut kaikkia. Niin. Niin, vaikka on kuin ex-kriminaali, niin mutta, ei tarvitse vasikoida. Voisi niin. Vähän kertoa tämmöisen kevennyksen, jos ollaan lopussa. Kun mulla oli kerran semmoinen auton takaluukussa, kun... Mona Lisa. Ei ollut, mutta Serbekki. Öliveri Serbekki. Serbekki. Miljoonan markan Helene, ainakin Helene. Oli niin Helene Serbekki. Siinä mentiin, meitä oli pari autollista, mentiin sinne tuossa Forssassa, siellä on semmoinen järvi, mihin mentiin sitten niin kuin pitääpä viikonloppua. Oli 2-3 telttaa meillä ja totta kai oli vähän juotavaa ja syötävää. Ja mä otin sen Serbekin mukaan ja laitoin siihen koivunoksaan. Kaveri sanoi, mikä toi maista, maksaa 1 000 000 markkaa, mutta olkoon tuossa maista, kyllä joka huus oli, nyt tarvitsee joku näköinen taulu olla. No sitten kun lähdettiin pois sieltä, kun se oli tuomittu jo kerran, niin ei se tiennyt, että mulla ei ollut sille mitään virkaa. Ja sitten mä sanoin, paistetaan vielä makkarat tässä, että sanon, kun mä yritän, että haet tuosta vähän puita. Ei jaksa mennä. No mä sanoin, tuossa puita, heitin sen taulun sinne. Nuotio. Kaikki ihan kaurisaiset, että mitä sä teet? Mä sanoin, että jollei puita haita, mä sanoin, paistetaan tolla. Okay. Ja siitä tuli sitten Forssassa kauhean juttu vielä, se lisääntyi, että se poltti, se hullu poltti 1 000 000 markkaa, poistettiin makkaraa. Sitten katsoin, kun se lisääntyy, tiedätkö sä sen? Sanoin, joo, vieläkin kysyy multa joku, että mä sanoin, kyllä mä enää paistoa. Lusu Ahlqvisthan oli varastetuntavaran kauppias. Törmäsikö koskaan Lusua? Ei, mutta siihen Kolivaaraan törmäsin. Okei, joo. Myytä hänelle taulun vai? Miten sä Kolivaaraan törmäsit? Joo. Kakolassa. Ei, vaan hän oli seutullisen muutama viikon. Okei. Ja hän tuli aina niin kuin muuta, kun mentiin yhdessä sinne ja hän tykkäsi, mä olin vähän tämmöinen maalaispoikin, hän tykkäsi varmaan mun kanssa istua mieluummin sillä kuin muiden kanssa. Joo. Mutta hänelle se oli vaikeaa sitten olla niin vapaata. Istuttiin sen Nuuksion mettässä kerran. Sanoi, tämä on Jouni käsittämätöntä, hän oli tuolla juuri.
ihan niin paljon paikasta pääse, mikä nyt voisi lähteä tuosta käveleen, että kukaan ottaisi niin. Mä olen sitä lähde käveleen, kyllä mä sun Lapio vien tuolle. Ja kun niin Lapio omiseltiin siellä. Mutta, no, joo, mäkin ihmettelin, tiiäks, kun mä ajattelin, että mulla on elinkautinen ja mä siellä naaralla ajelin vaan pitkin poikin isolla alueella, joo, raktorilla. Joo, kyllä. Tuntui se silleen hauska. Niin ja veneellä. Niin ja veneellä. Ihmeelliseltä tuntui kyllä. Oliko tämä suokiksi vähän aikaa, ollut? Suokissa. Mä olin Suokissa 85. Joo, joo. Mä olin nyt katsoa tästä joku toista vuotta, kun mä olin viimeisen puoli vuotta siellä. Joo, joo. Mutta se oli loma. Mulla oli sellainen pätkä, niin se tuntui lomalta. Mä kävelin siellä Harjan kanssa ja sain 5 euroa tunti, se oli ihan juhla. Aivan. No mutta nyt on lusimiset. Jouni Rante, lusimista lusit. Eikö? Toivotaan niin. Luonne on vähän tämmöinen vilkas, kun sä et tiedä, että olen kuunnellut, mutta ei, ei uskalla luvata. Ihminen antaa elämänsä Jeesukselle, niin siinä kyllä jää rikokset. Ei ole vielä näkynyt. Kohta näkyy. Okei. Herra haluaa, Raamattu sanoo, että hän toivoo, että jokainen pelastuu. Mm. Eikö se ole hyvä? Jouni Rantakin on tänään tiukassa paikassa. Muistakaa kuulijat, että Jouni on rukouksella. Niin. Mä luen tähän Raamatun paikan loppuun, koska mitä Jeesus sanoo täällä. Ja Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne, joissa te ennen vaalisitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan, sen hengen hallitsijan mukaan, joka nyt tekee työtään tottelemattomuuden lapsissa. Tässä oli niin kuin tätä, minkälaista elämää ollaan ennen eletty. Sillä, mutta Jumala haluaisi näin. Sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä. Nyt on hyviä töitä, ei väärännettyjä tauluja. Hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Siinä on kuulijoille ja Jouni Rannalle nyt sana sitten tähän. Ja rukoillaan tässä loppuun. Joo. Kiitos sulle Jouni Ranta, mielenkiintoinen haastattelu. Ja nyt annetaan mahdollisuus jokaiselle kuulijalle, että ihan lyhyt rukous. Jos sen teet sydämestä, niin sä saat syntyä uudesti ylhäältä, synnit anteeksi. Elämä muuttuu. Elämä muuttuu. Niin kuin mun ja Lante elämä, niin täysmuutos. Ja äänimiehen on. Ja äänimiehen elämä. Kiitos teille. Äänimiehellä on vielä toi parta, mutta kyllä se menee. Ja kiitos myös teille, että oli erittäin miellyttävä tapaaminen. Tämä oli niin kuin hyvä, tekee mulle hyvä tämä. Tämä oli erittäin hyvä. Rukoile perässä, rakas kuulija. Jeesus, jätän elämäni tänään sinulle. Kadun kaikkia syntejä, rikoksiani. Haluan syntyä uudesti ylhäältä ja puhdista minut verelläsi. Aamen. Ja sinä, joka tänään rukoilit tämän sydämessäsi, saa Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen veres julistaa sinun syntisi. Anteeksi, saat kokea rauhan, ilon ja vapauden. Aamen. Onko Jounilla ja Latella vielä loppuun jotain? Ei, tämä oli hieno tapahtuma, tosi hieno tapahtuma. Ei mitään. Mä pirin tästä. Siis mua jännitti kovaa, kun mä tiedän, mihin mä tulen. Mm. Jos mä olisin tehnyt, en mä olisin tullut, mutta tämä meni hyvin tällä. Mä lähetän se Kubitsalle terveisiä Puolaan. Joo, ja ostakaa oikea taide. Kubismia. Ja hankkikaa Raamattu. Väärentämätöntä sanan maitoa näihin sanoihin päätyy. Olikin. Moro. Väärentämätöntä sanan maitoa. Okay. Pietari-kirjeessä sanotaan näin. Aamen. Okay. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.